Tiedättekö mitä oot ite saanut aikaa? Äijää vittu anime homo, jollast häpeis joka faija. Nälvi vie yhtäkin muksuni raidataan sut huolella. Sä oot suurin syy miks venäläisiä vihataan Suomessa. Naanon läpät tonni vitu vaajaita ja vammaisia. Aavan naamas kerrankin vieni kerät mastariljes palasia. Sä teet paljon asioita mitä vaan ämmät tekee. Käytä hiuspehkoos moppina ja tuus poju mun käppää PC. Vittu sä oot pullaa poski väärien herrojen seurassa. Yylilaudan suusilaumat tämmöset vajakit teurastaa. Nilkit jotka astuu meidän suusilauman mantereelle. Pidetään huoli että pois ei enää astellenne. Kuvitellaan Naanol niinku kissalankarullan. Kunnes Naano kaatuu niinku Rooman valtakunta. Naano tän setin jälkeen allensa laskee. Me ei unohdeta, me ei anneta anteeks. Siinä se näette nyt täydellisen esimerkin, mitä kansa degradoituu. Näytät kummilt joka tykkää oojas vodkaa dogata. Vittu Suomi pitäis putsaa naanonlaisesta roskasta. Rupesin ajatuksen kanssa Naanon juttuja kelaa. Tuulin tulokseen et Naano kuluu vittu hullujen sekaan. Äijän settini alhastaa et ruusinat rasahtaa. Naanon hiuspehkokin näyttää pesältä harakan myötä häpeä maksimissa kun Naano vinkkuuspiikit. Jos kuulostasi vammaiselta pitäisin turvaa